Eläinsuojelulain mukaan eläimen tarpeet pitää ottaa huomioon. Jos tätä noudatettaisiin käytännössä, niin se kyllä lopettaisi tehotuotannon Suomessa. Vuonna 2007 käytiin kuvaamassa 100 eläintilaa, joista 60 oli sikatilaa. Maatalousministeri Sirkka-Liisa Anttila sanoi näistä kuvista, tai nämä eläinsuojelurikkomukset, jotka niistä käy ilmi, että ne tullaan korjaamaan ja eläinteollisuuden maine tullaan puhdistamaan. Nyt käytiin kuvaamassa 2009 30 sikatilaa ja kaikki on täsmälleen niin kuin ennenkin. Mikään ei ole muuttunut. Sikalat valittiin täysin sattumanvaraisesti sillä periaatteella, että kuvataan ne, kun päästään sisään. Sikaloissa oli minimaalisia eroja, joissa kärsimys oli näkyvämpää kuin toisissa. Kaikki videoilla ja kuvissa näkyvät ongelmat toistu jokaisessa sikalassa. Sikoja pidetään tosi ahtaissa oloissa, usein ilman mitään kuivikkeita tai virikkeitä. Ne on siellä oman ulostensa keskellä. On selvää, että tällainen älykäs eläin niin kuin sika, joka kaipaa hirveästi virikkeitä, ei voi hyvin tällaisissa oloissa. Me toimittiin tällä tavalla, koska tämä oli meidän mielestä ainoa tapa saada rehellistä kuvamateriaalia näitä tiloilta. Meidän mielestä oli hirveän tärkeää tuoda se totuus julki. Nyt tällä hetkellä ainoa mitä ollaan nähty on mainosmiesten luoma kuva, mutta tämä on se arki siellä sikatilalla. Mulle jäi erityisesti mieleen yksi sellainen emakko, joka makasi sellaisessa porsitushäkissä. Sillä oli valtava makuuhaava sen kyljessä. Sitten nämä kaikki possut, mitä siinä oli, niin näytti sitä isoa tulehtunutta haavaa. Ja se ei päässyt edes hätistelemään niitä pois siitä. Suomessahan pidetään lähes aina emakoita sellaisessa häkeessä, missä ne ei pääse edes kääntymään. Ne ei pysty hoitamaan niiden poikasia ja ne joutuu vaan makaamaan siinä paikoillaan kuukaudesta toiseen. Yhden sian kohtalo on syöpynyt mieliin ehkä voimakkaimmin. Joka vaan makas omissa eritteissään. Mä en suoraan sanoen mulle hajuakaan, missä se makas, mutta se vaikutti siltä, että sen kaikki nesteet on vaan valunut pihalle siitä. Me nähtiin tää sika ja lähestyttiin sitä ja luultiin, että se on kuollut, kunnes me sitten havahduttiin siihen, että sen silmät on auki ja ne liikkuu.
siinä hetkessä niin oli kyllä sanoin kuvaamattoman voimaton olo, että mitä me voidaan tehdä. Se, mikä siinä ehkä eniten huolestuttaa, on se, että se sika on maannut siinä kunnossa todennäköisesti päiväkausia. Ja se, mikä niin se myös pistää mietityttää, on se, että joku on kulkenut, tai todennäköisesti tilallinen on kulkenut sen sian ohi toistuvasti, eikä ole niin reagoinut mitenkään sen kuntoon. Välittömästi tällä tilalla käytyämme me lähetettiin sähköpostia läänin eläinlääkärille, joka sitten lähetti eläinlääkärin tarkistamaan tätä tilaa. Ja me saatiin sieltä vastaus, että tällä tilalla on kaikki kunnossa. Tämän jälkeen me käytiin itse uudestaan kuvaamassa se paikka. Ja tämä yksi kituva sika oli ilmeisesti kuollut pois. Muuten tilalla kaikki oli täsmälleen samoin. Siellä oli lukuisia avohaavoja, tyriä, vammautuneita jalkoja, paskasuutta ja ylipäätään vaan ahtautta ja kurjuutta. On tärkeää ymmärtää, että nämä ei ole mitään yksittäistapauksia. Tämä on se, miltä sikateollisuus näyttää. Eläinten hyvinvointia ja taloudellisia voittoja vaan ei voi mitenkään yhdistää. Mä en enää ikinä haluaisi avata sikalan ovia ja kohdata niitä kärsiviä ja elämänhaluttomia eläimiä. Mutta tämän asian ei tarvitsisi olla näin. Me voidaan muuttaa kehityksen suuntaa ja alkaa kohtelemaan eläimiä kunnioittavammin. Meidän on kysyttävä itseltämme, että onko tämä se, mitä me halutaan tehdä eläimille. Ja jos vastaus on ei, niin meidän on tehtävä asialle jotain. Jorden, sa du, må följa sin väg. Om grässporen gror i kvart människas steg.